Kokonaislukujen laskutoimitukset. Yhteen- ja vähennyslasku. Kokonaislukujen yhteenlaskussa -7 plus 9, lukuun -7 lisäämme 9, eli siirrymme lukusuoralla 9 yksikköä oikealle. Summa on 2. Kokonaislukujen vähennyslaskussa -3 -6, luvusta -3 vähennämme 6, eli siirrymme lukusuoralla 6 yksikköä vasemmalle. Erotus on -9. Vähennyslaskussa -5 -2 poistamme ensin sulkeet. Saamme yhteenlaskun -5 plus 2. Lukuun -5 lisäämme 2, eli siirrymme lukusuoralla 2 yksikköä oikealle. Summa on -3. Yhteenlaskussa 6 plus -7 poistamme ensin sulkeet. Saamme vähennyslaskun 6 -7. Luvusta 6 vähennämme 7, eli siirrymme lukusuoralla 7 yksikköä vasemmalle. Erotus on -1. Kerto- ja jakolasku. Kahden samanmerkkisen luvun tulo- ja osamäärä ovat positiivisia. Kahden erimerkkisen luvun tulo- ja osamäärä ovat negatiivisia.